Okei, Lassi ja Arttu. Pelataan aika kova sykli tällä hetkellä. Pelejä melkein, niin kuin sanotaan, joka toinen päivä. Ja tekin molemmat olette joutuneet päässyt pelaamaan nyt tosi tiukkoja pelejä. Käydään nopeasti läpi nyt viimeksi tämä Seinäjoen peli nyt. Niin Arttu, sulla oli jopa maalitekopaikka siinä pelissä. No joo, sehän sanotaan puolittain. Pääsisit puskemaan, mutta ei sitten sano oikein vähän vaikeasta asennosta puskinen, että kohdistettu sitä palloa oikein hyvin, niin ei sitten lopulta niin vaarallista ollut, mutta oli sekin yritys. Entä Lassi nyt, sulla varmaan aika kova paikka oli tuolla Helsingissä, kun Kapin pelissä kentällä ja muuta, ja peli oli se mitä se oli, että se oli kova taistelu ja vääntämistä, niin minkälainen tunne sinulla itsellä jäi sitten pelistä? No siitä pelistä jäi tietenkin ihan hyvä fiilis, että voitettiin se oli se tärkeä asia, että saatiin iloa faneille pitkästä aikaa. No kyllä teillekin pieni ilo. Joo, totta kai meillekin nyt, mutta... No kuinka vasta ilo jatkuisi? Menikö seuraava päiväkin vielä? Kyllä siis 2 seuraavaa päivää ilo jatkuisi. Okei. Tuossa monet fanit on monta kertaa kysyjällä ihmetellä, ketä meidän joukkueen nopein pelaaja. Sano nyt suoraan, Lassi, sä varmaan sua ainakin monet peikkailee joukkueen nopeimmaksi pelaajaksi. Kyllä mä ainakin itsekin uskoisin, että mä siitä nopeimmasta päästä olen jolleen nopein. Onko Artus mitään vastuus siihen nopeuteen? No on sit ehkä vähän. No mitäs Arttu nyt, kun nyt on pelattu vähän 3 topparilla, 2 topparilla. Ei heitä rokastuloppisella suuri merkitys kuitenkaan olla, että nyt tappaa pelataan, kun kuitenkin siis puolustajan tehtävän puolustaa ja tukee hyökkäystä, niin se varmaan taitaa olla näin. No niin, no tietty, että riippuu vähän millä formaatiolla pelaa, niin ehkä voi olla tiedossa vähän paremmin, miten sijoittuu ja tälleen, niin kuin, mutta en mä tiedä, onko itsellään ollut niin kauheasti väliä, että ollaanko pelattu 3 topparia vai 4 alakerralla vai millä tavalla, että niin kuin pystyy sopeutumaan periaatteessa niin formiin tahansa. No Lassi, huomenna mennään taas Helsinkiin sinne palaamaan sinne Muoville, niin joko HJK pelkää meitä? En mä usko, että ne pelkää meitä, mutta lähdetään sinne samalla asenteen, mitä nyt ollaan viimeksi pelattiin se Kapin peli, niin mennään taas lyömään niitä turpaa sinne. Hyvä asenne. No Arttu, sä varmaan se, mitä fanit teki siellä Helsingin, niin se oli varmaan upea jälkeen aika upeaa kyllä, että se kannustaminen. Oli joo, että sitä toivoisi enemmänkin niin kotipelejä ja muihinkin vieraspelejä, niin sit saa hyvä fiiliksi sinne kentälle ja vähän niin enemmän voimaa ja tämmöistä, kun on paljon faneja kattomassa ja kannustamassa. Hei Arttu, niin voiko sä, kun monet fanit aina kun toimittajakin sanoo, että pelaa sillä täällä tossulla, voiko selittää vähän minkälaisia kenkiä teillä on niin eri materiaaleja? Nyt teki mennä muovi pelaa, niin minkälaiset kengät esimerkiksi te otatte jalkaan tuonne muoville? Joo, eli mulla tässä 3 kengät, niin tässä on ihan niin kuin tekonurmikengät. Nämä on tämmöiset pyöreät ja ei kovin korkea nappulaiset. Näin sitten ei nilkka väänny siellä tekonurmella. Ja, pelaako Lassi samanlaisilla? Joo, mä pelaan samalla mallilla. Joo, aika monella on täysin samat kengät. No, sanotaan, että juoksijoille sanotaan, että pitäisi olla erilaisia kengänpohjia, että se jalka niin kuin kestää paremmin iskuja ja muuta, kun se joutuu mukautumaan eri kenkiin. Onko näissä kengän testeissä, niin on ne täysin samanlaisia lestejä kengät? Tuntuu ne samalta jalassa? No siis riippuu tietenkin vähän niin kuin, millä alustallakin sä pelaat, mutta niin kuin, mä itse ainakaan huomaa kauheasti niin kuin eroa, jos sulla on oikeat kengät oikeassa alustalla. Niin kuin tuntuu jotenkin eri tavalla. No on Lassi käynyt koskaan niin, että olet laittanut väärät kengät väärällä alustaa? Ei ole käynyt, kyllä mä sit itse aina pidän hyvää huolta. No minkälaista, kun mennään tähän veritakseen hyvällä nurmeen, niin minkälaiset kengät sä lait jalkaa silloin, Arttu? No se kans vähän riippuu sitä, että niin kuin, minkälainen keli, onko kuiva keli ollut vai onko sataa. Mutta jos niin kuin sataa ja märkä kenttä, niin mä laitan raudat jalkaan, niin ei ainakin varmasti pysy pystyssä, niin ei liukastele. Ja, no, eli näistä on niin kuin suuri osa rautanappuloista muutama. Muovinappula tuohon ja vähän korkeimmat nappulat, niin ei sit liukastele. Kenttämestari tykkää noista kengistä ollenkaan. Entä Lassi, käytätkö sä rautoja kanssa? No mä en ihan hirveästi itse henkilökohtaisesti tykkää, että mä käytän sitten ennemminkin noita normi. Mut miten sinut raudat, niin tuntuu, että ne on aika niinku, sanotaan, kovia ja pitkät raudanappulat, niin ne varmasti alasella ja selän päällä ottaa kentää. Siis just sen takia, että mulla on muutenkin vähän selkäongelmia ollut aina, niin sen takia ei ole tullut käytetty niin hirveästi. No minkälaiset, Arttu, olet normikengät? Sit, tässä on normikengät, että nämä on niin kuin kaikki muovinappulait. Periaatteessa samanlaisia kuin tuossa tekonurmi, mutta nämä on vaan pidemmät. Ja takaa on vähän eri muotoiset nappulat kuin noissa tekonurminappuloissa.
näistä pysy hyvin pystyssä tota normikelin nurmel, kuivan nurmel. Niin tota. Itse ainakin muistaa silloin, sit on nyt aikaa nyt 55 vuotta, niin me laskettiin aina kuinka nappula kengissä oli ja ei noissa noita hirveän paljon olevan, mutta tota nappuloja kuitenkaan. Onko toi, nyt, onko toi normimäärä nappuloja? Joo, tää on ihan normimäärä nappuloja. Tää verran näissä niinku kaikissa melkein on. Ei mainostaa merkkejä mitään muuta, mutta Lassi, ootko sä käyttänyt muun merkkiä kenkiä itse? Niin kuin? No, mä pienempänä käyttänyt Nike ja Pumaa. Ei siis tota Adidas ja Pumaa. Nyt pääsääntöisesti käytän Nike. Mutta onko siinä suuri ero sun mielestä? Ja olisiko se mitään niin hyötynyt johtaa? No ei niissä oikeastaan mitään sille niin mullistavia eroja on niissä kengissä, miltä tuntuu päällä. No, Arttu ainakin tilasi Italiat käsinteidot, jos pystyis vai? Totta kai. onko jalkavloggingissa sellaisia, että tehdään käsin vielä? Ei taida olla. En mä tiedä. No mikä on sun, niin kuin, mikä sinä sun lempikenkät, että on millä pelataan? Onko sun vielä niin joku pro-malli Nikeltä, mikä on sellainen, mitä vielä käyttää? No siis, nyt mulla ei ole yhtään nahkakenkää tossa. Tiampot, tykkään pelata noin nahkaset, niin tota, menee hyvin jalka ja mukavat nahka, niin se tota, muotoutuu hyvin jalka, niin ne on ihan, niistä mä tykkään. No, Lassi sanoi kuitenkin noin nuoremmille pelaajille, niin minkälainen kenkä suosittelet tuollaisen junnulle, mikä pelaa, niin kuin pelaa vähän nurmeilla ja pelaa vähän tekonurmella ja ei ole hirveästi kuitenkaan varaa ostella montalaa kenkää, niin voiko siinä pelata yhdenlaisen kenkänä? Mikä kenkä? Kyllähän nykyään tehdään semmoisia kenkiä, että soveltuu FG kautta AG-nappulle, että semmoisia kenkiä suosittelee, kun pelaa monella alusta. Et ne on suunniteltu silleen, että pystyy pelaamaan tekonurmeilla, pystyy pelaamaan nurmellakin. Mutta tota, no, niin onko se niin, että noin rautanappulat on niin parhaat kengät pelata mosaa vastaan, Arttu? No se on vähän, mistä sitä tykkää, mutta tota, niin. Niin, mosaakin pysähtyy. Niin, kyllä. Aina ei kommentoi sitten. Joo. Hei, sällit, hei, Tsemiä, hei, tota, no, niin huomiseen HJK-peli sitten ja tuodaan piste kotiin taas. Ja. Otatte pytyn mukaan muuten sinne Lassiin. En tiedä kyllä yhtään, en osaa sanoa. Näin on, hei, kiitos. Ja, kiitos. Enemmän yhdessä, Filter!